poimii se ase. Niin siinä on jotain niin hienoja. Tässä on joku käynyt. Tossa oli äijä ampunut. Tappo. Selkeä. On tosi kusisessa asemassa nyt. Oi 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 oi. Heitä, heitä savut. Se on fun. Tos. Helvetti, se. Missä maski? Oh snap. Snippetin snap ylärinne. Mulla ei oo. Mulla on savut. Mulla ei. Mä heitän savut tohon, niin se päästä menee. No, heitä. Yksi tappo. Toinen on siellä alhaalla. Tässä on mun mielestä jossain porukkaa. Miss? On katon. Yes. Joku meni alakertaan. Mä sain kultanassa. Hyvä. Onks sul ei mitään nadea? Flaretti. Termali. Se, mä osuin. Mä heitän lisää termaleita. Alhaalta tähtää. Sain lisää osumia. Päässä kaveri tohon. Räkki sisään. Tää oli mun nade. Downi sisällä. Tappo. Kolme tiimiä, neljä playeria. Meillä on ihan prime spotti, bro. Mä otin medical vestin. Ammot tosta noin. Ammot tippuu! Missä ne on, tiedätkö yhtään? Tossa... Oi, äijä. Missä? Tossa! Helppoa ku se ois. Se kuoli vissiin kaasuun siinä tai jotain. Mä heitin nade siihen sisään. Heitin. Joo. Noin. Se niinku rätti. Sitten hävis. Ei tullut toisessa, ei tullut mitään. Ja sit tuolta tulee. Joo. Mä heitin ne sisään. Vedettiin toi... Vittu kommando. Kato tota. Mä sain kommando perkiin. Joo. 5-5. Mut mulla oli tärkeä 60 pinnaa enemmän. Se oli.